Tervetuloa kirjakahvilaan Jouko Piho ja tervetuloa yleisö. Ja ihan näin ensimmäiseksi pyydän sinua Jouko, kerro lyhyesti itsestäsi, lyhyesti. Olen Jouko Piho, eläkkeellä oleva luokanopettaja, 69-vuotias, muuten samanikäinen kuin Paavo Väyrynen. Ja olen asunut Loviisassa vuodesta 27 lähtien. Ja paljon muutakin voisi sanoa, mutta tässä lyhyesti. Kiitos. Jouko, olet kirjoittanut elämän kerran nimeltään Outo tie, kamppailuni Jumalan, elämäni naisten ja helluntaiherätyksen kanssa. Miksi kirjoitit juuri omaa elämän kerran? No, pääpaino ei ollut oma elämä kerrassa, vaan siinä, mitä minulla olisi sanottavaa. Ja aluksi ajattelin kirjoittaa sellaisen kirjan, jossa olisi lähinnä mun ajatuksia, mielipiteitä ja artikkeleita. Mutta sitten tuli mieleen myöhemmin sellainen vaihtoehto, että entäs jos tekisi sellaisen kirjan, jossa olisi mukana myös omaa elämäkertaa ja sen vaiheita, eli tämmöinen yhdistelmä. Ja niin tein, ja minusta tuntuu, että se on aika ainutlaatuinen ratkaisu, että yhdistetään, että se ei ole pelkkä elämäkerta, vaan siinä on puolet mun artikkeleita ja muita matkakuvauksia, runoja, aforismia ja niin edelleen. Sä olet myös itse perustit tällaisen kustantamon kuin Neos-kustantamon. Minkä takia päädyit omakustanteeseen, koska kyllähän Suomessa on näitä kristillisiä kustantamoita muitakin. Miksi tämä ratkaisu? No, päädyin lopulta omaan kustantamiseen sen takia, että tiesin, jolla varmasti olisin ollut oikeassa, että mikään muu kustantamo ei olisi tällaista kirjaa julkaissut. Ja lisäksi koen, että mulla on sanomisen vapaus, että kukaan ei sano, no onhan tämä hyvä, mutta jätetään toi kohta pois. Vaan mulla on täydellinen vapaus kirjoittaa, mitä haluan. Miksi olit varma, että nämä kristilliset muut kustantamot eivät olisi julkaisseet sinun kirjaa? Johtuiko tämä tästä, mitä nyt kannestakin on luettavissa, että on ollut aikamoinen kumpuileva tie helluntaiherätyksen kanssa? No, kyllä siitäkin, mutta ennen kaikkea siitä, että kirjoitin omasta elämästäni niin raadollisen ja riipaisevan rehellisesti, että se ei olisi mennyt läpi. Nimittäin saan jälkikäteen tietää, että näin on, koska kirjani ei hyväksytty kristillisille kirjamessuille sinä syksynä, kun tämä ilmestyi. Ja sanottiin, että tuo ei ole kristillinen kirja, että se ei ole niin sopivaa. Ja se lähinnä johtuu siitä, että kerroin oman elämäni vaikeuksista, avioerosta ja niin poispäin. Niin suorasukaisen rehellisesti, että sellaisen ei ole kristillisen kirjan puitteissa totuttu. Vaikuttiko siihen myös tämä, mitä täälläkin niin kipuilet läpi kirjan tämän, että olet kokenut ahdasmielisenä jo lapsesta asti esimerkiksi helluntaiherätysliikkeen? No, kyllä sen tapaista pohdintaa olisi varmaan hyväksytty. Että kyllä se oli enempi toi henkilökohtaiset asiat, niin kuin, jos nyt tässä viitsii sanoa, mutta kun näin on sanottu, niin jonkun mielestä kirjani oli sosiaalipornoa. Aika tyly, mutta että onhan täällä muutakin niin kuin sä täällä tosiaankin myöhemmin luenkin tämän sun kirjan kuuluisimman kohtauksen, missä karkaat Helsinkiin, juot kaljaa, masturboit ja menet elokuviin. Eli tämä on varmaan se yksi syy, minkä takia katsotaan, että se on kristillistä. Mitä ongelmia oli kirjoitustyössä? Lähinnä yksi. Eli välillä tuli kova masennuskausi 2-3 kertaa. Epäusko, että ei tästä kirjasta mitään hyötyä. Ketä tämmöinen kirja tulee ikinä millään tavoin hyödyttämään. Ja semmoinen yleinen väsymys ja niin kuin epäusko siihen, että tämä ei tosiaan ketään hyödyttä. Mutta se oli vain muutaman kerran, ja sitten kun taas jatkoi, niin kaikki meni hyvin. Mutta rehellisesti sanottuna, niin muutama tämmöinen mielialan notkahdus oli. Ei siinä sitten muutoin muistaakseni mitään vaikeuksia ollut. Itse asiassa työ sujui hämmästyttävän hyvin, että vaikka olin töissä opettajana ja sitten työpäivän, raskaan työpäivän jälkeen aloin kirjoittaa väsyneenä, niin huomasin, että kun alkoi vaan kirjoittaa, niin se siitä alkoi sujua.
että en välittänyt siitä väsymyksestä ja tuntui, että sai yli, niin kuin semmoista yliluonnollista voimaa ja inspiraatiota tehdä sitä. Pohdit myös täällä, tai silloin kun ennen kuin aloit kirjoittamaan tätä kirjaa, että on kirjan kirjoittaminen Jumalan tahto. Minkälaisia sitten kerrot myös täällä, että sait niin kuin voitko käyttää sana yliluonnollisia merkkejä, että kyllä kirja on kirjoitettava. Kerrotko vähän näistä? No joo, yksi merkillisimpiä oli se, että kun olin koulussa ja siellä oli semmoinen tukiopetustunti ja oppilaat oli kirjoittamassa, mulla oli vähän aikaa, niin mä katsoin kirjoja, joita oli luokan takana siellä hyllyssä ja sanoin Jumalalle, että anna mulle nyt joku merkki, että onks tää nyt sun tahtos, että mä kirjoitan tämän kirjan. Ja otin sieltä sitten Summan mutikassa yhden kirjan, ja se oli kirkkohistorian oppikirja. Avasin sen Summan mutikassa eräältä sivulta, ja siellä puhuttiinkin Olaus Petristä 1500-luvulla, että ennen kuin hän ryhtyi valtiopäivän toimintaansa, Olaus Petri aloitti kirjailijan toimensa. Mä menin ihan sanattomaksi. Se oli merkki. Että minäkin aloitan kirjailijan toimen. Tässä kirjassa tosiaankin läpi linjan tulee tämä kysymys nousee esille monissa sun elämän käänteissä, että onko tämä, mitä nyt aiot tehdä, tai mihinkäkin ryhtyä, Jumalan tahto. Ja sen lisäksi sun ympärillä tuntuu olevan paljon ihmisiä, jotka tietävät, mikä on Jumalan tahto. Ja näin kun tätä kirjaa luki, niin tuli sellainen, että mahtaa olla aikamoista kamppailua kuin tuskallista, ja mun mielestä se on tässä luettavissa, koska on, että mistä se sitten tietää, että onko Jumalan tahto vai onko kenties saatanalla sormit pelissä. Ja mun mielestä niin kuin tässä, niin kuin, mä lukijana niin, niin surullisen kohta oli tämä Ireenen tapaus. Voitko kertoa Ireenestä ja tästä Jumalan tahdosta? No joo, se oli ensin rakkaus, kun vähän päälle 20-vuotiaana menin ensimmäisen opettajan paikkaan Keski-Suomessa Sumjaisissa, niin sitten Jyväskylässä tapasin tämmöisen Irenemisen henkilön, johon ihastuin. Ja oli puoli vuotta, meillä oli seurustelua, mutta sitten kävi niin, että koko ajan pohdin sitäkin, eli vähän niin kuin liikaakin, että onko tämä nyt Jumalan tahto. Mä en osannut niin kuin seurustella, mä liikaa keskityin tähän uskonnolliseen puoleen. Ja sitten minut aivopesi eräs henkilö, joka väitti, että Jumala on ilmestynyt hänelle, että Irene on hänen tuleva vaimonsa. Ja minä, joka olin epävarma, niin ajattelin, että jaa, ehkä se on noin. Ja päädyin sitten siihen tulokseen, että seuraavana päivänä sanoin, että ei enää jatketa seurustelua, että näin on parempi. Mutta sitä seuraavana päivänä oli kuin tulisilla heilillä. Minut valtasi valtava tämän tytön kaipuu ja halu. Soitin hänelle, että perutaan nyt tämä asia, että mä en olen erehtynyt, mutta hän ei enää halunnut jatkaa. Ja silloin minä tiesin, että minä olin menettänyt tavallaan elämäni naisen. Ja tulisin tätä niin kuin katumaan koko ikäni. Ja tämä meni niin kuin vikaan juuri siinä, että mä en niin kuin normaalisti osannut seurustella. Se oli ensimmäinen kerta ja mä olin ihan kokematon kaikessa. Ja niin kuin ylihengellistin tämän tilanteen. Sen sijaan olisin normaalisti seurustellut. Joo, kiitos. Tulit tosiaan uskoon 8-vuotiaana, mutta synnyit uskonnolliseen perheeseen. Ja samanaikaisesti sä olet myös jo lapsena olet monilahjakas. Ja tämä uskonnollinen yhteisö kielsi kilpailemisen. Olit esimerkiksi hyvä jalkapallossa. Niin mitä nyt ajattelet nytten 69 vuotta kun olet, kun nyt katsot taaksepäin tätä lapsuutta ja sen aikaista tällaista tiukkaa säännöseloa? Mitä mieltä olet? Olisiko elämässä ollut erilainen, jos et olisi syntynyt tällaiseen kiukkaan uskonnolliseen yhteisöön? No vaikea sanoa, mutta sen sanoisin, että voittopuolisesti kuitenkin se, että oli uskova koti, niin oli hyvä asia. Että nämä oli kuitenkin niin vähemmän tärkeitä asioita, nämä jotkin. Vähän ne harmitti, kun en voinut esimerkiksi mennä
koulussa, oppikoulussa, niin jalkapallojoukkueeseen, vaikka oli varsinainen maalitykki. Kun kilpaileminen vaikka sillä tasolla oli syntiä. Enkä voin osallistua kulttuurikilpailuihin laulussa, kun pyydettiin, että tulee osallistumaan, kun sekin oli syntiä, että jos vaikka menestys, niin tulee ylpeyden kiusaus. Kaikki oli suurin piirtein syntiä, ei uskonnollista elokuvaa, 10 käskyä ei saanut mennä katsomaan, kun koko huuluokka meni katsomaan. Niin poispäin. Kyllä se vähän harmitti silloin, mutta kyllä mä sittenkin näkisin, että se hyvä puoli, että mä sain uskon ottaa vastaan kotona, kun isäni rukoili puolestani ja yleensä olla sitten seurakunnassa mukana, niin se oli niin kuin tärkeämpi ja painavampi asia. Olen kiitollinen siitä, että rajoituksista huolimatta, niin vaikka oli vähän tämmöistä ahdasta, niin sain kuitenkin kasvaa uskovaisessa kodissa. Isällisi kuitenkin kävi niin ikävästi, että hänet erotettiin Lahden helluntai-seurakunnasta, mikä oli kova ja raskas isku sekä isälle, mutta eritoten äidille. Äitisi sairastui. Ja kun täällä aiemmin kirjoitat, että lapsuutesi oli onnellinen, mutta sitten tuli ajanjakso teidän perhe-elämään, jossa ei enää ollutkaan onnellista. Voitko kertoa vähän tästä ajanjaksosta? Joo, se oli aika traaginen juttu isälleni nuorena poikana. 14-16-vuotiaana sitä vierestä seurasin ja se otti isälle tosi koville, että hänet niin kuin erotettiin ilmoittamatta asiasta mitään. Hän tiesi vaan, että hän on saanut potkut, kun meni pankkiin hakemaan normaalia tiliä ja sanottiin, että ei täällä ole mitään. Ei hänelle edes vaivauduttu ilmoittamaan, että hänet oli erotettu niin kuin tarpeettomana työntekijänä, ei siis ollut mitään syytä niin kuin varsinaisesti. Ja isä myöhemmin kertoi, että hän melkein menetti uskonsa, että oli lähellä, ettei tullut luopioksi. Mutta ei nyt sitten kuitenkaan niin käynyt. Ja katkeruus vaivasi meinas, mutta sitten hän voitti katkeruuden. Miksi äiti se lääkäri voitti? Ja äiti oli herkkä ihminen, hänellä oli toki muitakin vaikeuksia, unettomuutta oli jo tätä ennenkin ja näin, mutta tämä nyt oli hänelle kova paikka ja hän suutuspäissään sitten erosi helluntai-seurakunnasta ja liittyi kirkkoon takaisin. Että mun vanhemmat on alun perin luterilaisia ja muutkin on lapsena kastettu, mutta he sitten tuli jossain vaiheessa tekemisiin helluntailaisen miehen kanssa ja siirtyivät helluntaherätykseen, jossa mä oon sitten lapsuuteni kasvanut. Tämä oli kova paikka äidille ja tietysti hän kärsi miehensä puolesta ja sitten meillä oli taloudellisestikin tiukkaa jonkun aikaa ennen kuin sitten isä palasi takaisin tai sai, alkoi uudestaan maallisen työn, niin kuin sanotaan. Hengellisen työn vastakohtana, eli hän oli maalari. Ja se koko loppuikänsä teki sitten maalarin töitä. Mutta sinä et eronnut helluntai-seurakunnasta, vaikka sun isä erotettiin ja äiti. Miksi? No, mulle ei ole mitään syytä erota. Että mä menin kuitenkin ja jatkoin siellä helluntai-herätyksessä seurakunnassa, josta isäni oli potkittu pois. Koska se oli mulle henkilökohtainen asia ja mulla oli siellä kaikki kaverit ja ennen kaikkea niin hengellisen elämän kannalta koin, että on tärkeää, että on tämmöinen kotiseurakunta. En antanut siis tämän isäni asian vaikuttaa minuun. Mutta sitten mä katson, täällä on tällainen merkittävä ihan tästä kerrottavasta lapsuudesta tällaisen otsikon alla, kun olin puhuja jo lapsena, niin äitisi näki unen, ennen unen sinusta. Voit kertoa kohta niin tarkemmin siitä, mutta että tuntuu näin, että täällä äidin unella on ollut iso merkitys siihen, miten itse koet itsesi, ihan näin kuin tämän kirjan lukee. Joo. Onko sulla auki se sinne? Mä voisin vaikka tästä suoraan kirjasta lukea tämän. Näin. Se on siellä. Joo. Tämä oli sellainen tilanne, että isä halusi mennä lähetystyöhön ja äiti oli vastaan. Että ei hänestä voi lähtemiseen Afrikkaan, niin kuin ajateltiin. Ja hän kärsi siitä, että onko hän nyt Jumalaa vastaan, että hän on esteenä sille, että hänen miehensäkään ei sitten pääsisi lähetystyöhön Afrikkaan. Ja hän kärsi siitä sitten ja sitten hän rukoili kerran, että Jumala antaisi hänelle hänen kieltäytymisensä anteeksi. Ja nyt mä luen suoraan kirjastani. Mutta että jos Jumala joskus haluaisi käyttää joukoa työssään,
hän ei äitinä asettuisi sitä vastustamaan. Äitini antoi minulle kokonaan Jumalan käteen. Seuraavana yönä tuli Jumalan vastaus. Äitini näki unessa minut hyvin kirkkaissa ja hohtavan valkeissa vaatteissa. Tulin hymyillen ja kädet ojennettuina äitiä vastaan. Sen jälkeen näkyi suuria ihmisjoukkoja, jotka ylistivät Jumalaa. Äitini ymmärsi, että nuo ihmiset olivat tulleet uskoon minun työni kautta. Tämän unen jälkeen äitini rauhoittui tuskassaan ja syyllisyyden tunnossaan. Hän oli varma siitä, että Jumala oli hyväksynyt hänen ratkaisunsa ja sen, että hän luovutti minut kokonaan Jumalan käyttöön. Kiitos, Pio. Pompataan sitten onnettomaan avioliittoosi Eeva-Marian kanssa, joka kesti 9 vuotta. Ja tähän avioliittoon kanssa liittyy enemmän tai vähemmän eri ihmisten profeetiat ja ennenunet. Mutta tämä on aika uskomatonta ja erittäin rehellisesti täällä niin kuin riipaisevasti kerrot tosiaankin tämän avioliiton eri vaiheista. Ja eritoten tästä Eeva-Marian, niin kuin voi sanoa, sairaalollisesta mustasukkaisuudesta. Kerro, avaa vähän. Niin, se on kyllä semmoinen asia, että se kannattaisi lukea tuosta minun kirjastani. Siinä on niin paljon erilaisia vaiheita ja ei varmaankaan kannata tässä yksityiskohtiin mennä, mutta sen voisin sanoa, että itselleni tämä aviovaikeudet ja että se lopulta johti avioeroon vastoin omaa tahtoa, niin oli kyllä valtava järkytys. Koska minä olin aivan varma siitä, että uskovat ihmiset ei eroa. Se tuntui mahdottomalta. Eihän uskovat ihmiset eroa. Nehän on aina naimisissa. Ja sitten kun kuitenkin kävi näin, niin olihan se hirmuinen yllätys ja viimeiseen asti uskoin, että kyllä se tästä selviää ja kyllä me näistä vaikeuksista selvitään. Mutta niin, ei nyt sitten käynyt. Ja etukäteen oli kyllä vähän kummallisia ristiriitaisia profetioita, kun oli sanomaan siitä, että hän olisi mulle tarkoitettu, mutta se sama henkilö, joka näin sanoi, eli hänen äitinsä, näki myös ennen meidän avioliittoa 2 mustaa nauhaa. Ja jälkeenpäin ajatellen se meni just niin. Meillä oli 2 erilaista aviokriisiä. Ensin oli tämä hänen tietynlainen mustasukkaisuutensa ja elämän rajoittaminen suhteessa naisiin ja naisten kuviin ja kaikkeen, mikä liittyy muihin naisiin. Ja sitten lopussa oli se, että hänet meni kaikki tunteet ja sanoi, että hän ei enää rakasta mua. Ja 3 vuotta kesti tätä tunteettomuuden erämaata, niin sitten hän päätteli, että ei voi olla tässä avioliitossa, ja lähti. Että ehkä tämä riittää tällä kertaa. Kiitos. Mä nyt kuitenkin sen verran luen tästä kirjasta, että silloin kun karkasit, olit mennyt vieressä roskia ja karkasit, olit niin ahdistunut ja kärsivä tässä avioliitossa, karkasit tosiaankin Helsinkiin. Joit pari olutta, ostit yhden seksilehden, runkkasit vessassa ja kävit katsomassa Marion Brandon elokuvan Viimeinen tango Pariisissa. Mutta et ollut kuitenkaan valmis eroon ja palasit kotiin. Ja kirjoitat, kotona Eeva-Marian tueksi oli tullut hänen äitinsä. Irja Rokan lähdettyä alkoi Eeva-Marian tuskan ja myös epäluuloisuuden purkaus. Eeva-Maria huusi ja syytti minua sellaisestakin, mitä en ollut tehnyt. En ollut tehnyt läimästen minua kovaa kasvoille niin lujaa, että sylissäni ollut 9-kuukautinen Mikael putosi käsistäni lattialle. Tämä on aika hurjaa, että tämä kesti kuitenkin tämänkin jälkeen vielä tätä liittoa. Joo. Mutta että unohdetaan nyt se. Ja mun mielestä tästä, kun mä luen näin ulkopuolisena, itse en ole uskova, olen uskonnoton, niin mun mielestä tässä kirjassa pääteema on yleisinhimillinen ja hellyttävä ja riipaiseva rakkauden kaipuu, rakkauden etsiminen, hyväksymisen tarve. Eli tässä on niin enimmäkseen kyllä pääosassa niin naiset ja sitten vasta tulee Jumala, näin niin ulkopuolisen niin lukemana, itse en ole uskovainen. Mutta että vihdoin sitten löydät sen elämäsi rakkauden 46-vuotiaana. Elikkä
Ritva Pihon. Kerro. Joo, kyllähän tuo kirja on vähän liiankin paljon ehkä täynnä näitä kertomuksia naisista, mutta se johtuu siitä, että mä olin 10 vuotta yksin avioeron jälkeen. Ja koko ajan oli haku päällä. Ja sitten kun mä kirjoitin päiväkirjaan kaikki, niin mulla oli sitten niin paljon hyvää aineistoa käyttää, että tuli käytetyksi. Että milloin kenenkin kanssa sitten oli yritystä, siitä ei tullutkaan mitään. Ja sen takia siinä nyt on vähän ehkä turhankin paljon näitä kuvauksia. Tässä vaiheessa en malta olla sanomatta, että olen ajatellut jatko-osaa tälle kirjalle ja sen päätöksen tein vasta eilen. Eli outo tie jatkuu. Ja tämän vuoden aikana olisi tarkoitus nyt sitten kirjoittaa, mitä tapahtui 10 vuotta tuon kirjan, vähän yli 10 vuotta tuon kirjan julkaisemisen jälkeen. Mulla esimerkiksi kaikki poliittinen toiminta on tullut vasta tuon kirjan jälkeen. Joo, mutta mennään pohjoisiin esiin. Ja niin poispäin. Mutta mitäs mun pitikään sanoa, että mä eksyin vähän sivuraiteille. Mulla oli joku hyvä ajatus. Mitä sä kysyit viimeksi? Muistaaks yleisö? Ritva Pihosta, vain vaimosta, kuinka hänet löysi. Joo, ja niin kyllä. Sikäli tämä ei ollut ihan sivu tie ollenkaan, koska oli tarkoitukseni sanoa, että tässä jatko-osassa ei tule sitten näitä sivun kaupalla juttuja eri naisista, kun on ollut vain yksi nainen koko tämän ajan, että se luonne muuttuu, että siitä tulee vähän muuta asiaa enempi. Mutta tosiaan tuossa oli ja sitten se päättyi se etsintä 93 tammikuussa, nyt on 23 vuotta oltu yhdessä ja vaimoni olisi tännekin tullut, mutta ei nyt valitettavasti päässyt, kun oli tullut vähän jalka kipeäksi. Mutta hän katsoo tämän sitten myöhemmin YouTubesta. Kiitos. Mennään nyt tähän helluntaseurakuntalaisiin. Ylipäätään karismaattisiin liikkeisiin ja tähän kirjoitat täällä, että show-uskonnollisuus. Jossakin vaiheessa koit, että Suomi oli ahdistava paikka sinulle ja kaipasit Amerikkaan ja olet useampaan kertaan siellä käynyt. Mutta voitko nyt kertoa, että mitä tarkoitetaan äärikarismaattisella liikkeellä ja mitä tarkoittaa show-uskonnollisuus? Kyseessä on tämmöinen äärikarismaattisuus, jota on ympäri maailmaa ja Suomessakin ollut noin 20 vuotta. Sitä kutsutaan myös nimellä torontolaisuus tai nauruherätys, jossa on liian paljon niin kuin painoa erilaisille manifestaatioille ja ilmiöille, jotka ei minun mielestäni eikä monen muunkaan mielestä ole välttämättä Jumalasta ja Jumalan pyhästä hengestä, vaan ovat sielullisia tai jopa demonisia. Ja silloin sitten tulee vähän niin kuin showta, kun ihmiset siellä vaan kaatuilee ja kiemurittelee ja sätkyttelee ja päästelee eläinääniä ja nauravat holtittomasti. Ja jopa oksentamista. Kaikenlaisia kummallisia ilmiöitä on ollut ja sitten ihmiset luulee, että se on pyhästä hengestä. Ei minun mielestäni ole, vaan kun sanoin, että ihan sielullista touhua tai jopa demonista touhua ja semmoista äärikarismaattista kristillisyyttä. En kannata, se on epäräitistä, mutta sen sijaan kannatan karismaattista kristillisyyttä. Olen itse täyttynyt 13-vuotiaana poikana pyhällä hengellä ja puhunut kielillä ja se lahja jäi minulle edelleenkin, että minä voin tahtoessani puhua vieraalla kielillä, jota minä en itse ymmärrä, mutta Jumala ymmärtää ja se onkin tämmöinen uskova rukouskieleksi annettu asia. Tässä kirjassa on erittäin koskettava kohtaus siitä, kun paheksut isäsi kova-äänistä rukoilua. Ja olit itse tässä vaiheessa vähän niin kuin kaikontunut tästä helluntalaisesta tavasta rukoilla Jumalaa. Mutta että kun tästä isäsi soimaat, niin isäsi sitten, oliko se peräti niitä pikkupojan äänellä, pyytelee tai ei pyytele, vaan tuota niin... Tämä on vaan nyt tätä, mutta mä niin paljon täältä nyt en sitä ylimääräistä kohtaa löydä, mutta kerro se kohta, jos sä muistat sen. Se oli kohta, kerran isäni vähän niin kuin neuvoin, että jos kun rukoillaan yhdessä, niin et ihan niin kauhean kovaäänisesti rukoilisi. Mä olin kuitenkin niin kuin tottunut semmoiseen vähän maltillisempaan tyyliin, mutta hänellä oli se vanha helluntain tyyli, huudetaan kovaa ja näin. Niin
eka kerran, vissi ainoa kerta, ei se näin, että isä niin kuin melkein itkuun pillahti. Aina sinä moittimassa minua. Kyllä se otti minut, voi hyvänen aika. Mitä mä nyt lähdin sanoa? Rukoilkoot niin kuin rukoilet, että pidin itteni aika tomppelina. Mä lähdin nyt vanhaa miestä isääni tommosesta ojentamaan. Kerrot täällä kirjassa siellä niin alkulehdillä ja pitkin kirjaa, että olet ujoa ja sinun on vaikea ystävystyä kehenkään. Tai siis erittäin harvoihin ihmisiin. Mutta yllättäen ujoksi mieheksi olet hyvinkin rohkea, nimittäin tämän tästä rakastut julkisnaisiin. Ja tämä ei jää pelkäksi tällaiseksi kotilaatikon tai kirjapöytälaatikon rakkaudeksi, vaan olet lähestynyt heitä, kun kirjoitset tai soitat. Mistä tämä ilmeinen ristiriita johtuu? Plus, että se on käynyt vielä niin, että monet näistä julkisnaisista ovat vastanneet sinulle takaisin ja on rakentunut myös ystävyyssuhde. No, tuota ujoudesta voi sanoa sen verran, että minähän olin lähinnä ujo lapsena. Mä olin aika pitkään, ehkä tuonne 8-9-vuotiaaksi hyvinkin ujo, että kun meille tuli kuulema vieraita kylään itseen tätä muista, niin mä menin pöydän alle piiloon pelkäsin. Ja koulussa oli niin ujo, että en uskaltanut viitata, vaikka osasi. Kerran mä jäin jälkiistuntoonkin sen takia, että en mukaan osannut yhtä runoa, vaikka mä osasin sen aivan hyvin, mutta en mä edes uskaltanut viitata. Mutta tämä muuttui siinä vaiheessa, kun mä tulin uskoon. Musta tuli ihan erilainen koulussa ja mulla oli huonot todistukset eka tokaluokalla just tämän pujouteni takia. Mutta kolmannella luokalla, kun mä olin jo tullut uskoon, niin mun persoonallisuus täysin muuttui. Ja mä olin jo neljännellä sitten luokan priimus. Että tähän se perustuu, että mulle tuli sitten rohkeutta myöhemmin ja ennakkoluulottomuutta ottaa yhteyttä kehen vaan. Rakastut myös Marilyn Monroein ja kirjoitit hänestä runonkin. Ja otit yhteyttä Marilyn Monroen elämänkerran kirjoittajana, sait kirjoittajalta Marilyn Monroen kuvan. Mutta tällainen kaikki sitten kuitenkin loppui, kun tapasit Ritvan, että sen jälkeen sulla ei enää ollut julkisihastuksia. Paitsi sitten yllättäen opettelit tietokoneen käytön, menit nettiin, löysit keskustelupalstat. Ja kuinka se kävikään? Joo, siellä yhteen norjalaiseen Evaan ihastuin. Ja toin aika kuitenkin, mitä minä sanoisin, ettei se mitään väärää ollut. Mutta mä olin kuitenkin herkkä omassa tunnossa ja jonkun aikaa kun sitä oli, niin lopetin sen kokonaan. Se oli ihan tämmöistä asiallista, siis nettikirjeen sähköpostien vaihtoa, jossa me keskustelimme uskonnollisista ja maailmanpoliittisista asioista. Mutta mä lopetin sen takia, kun mä huomasin, että mä aloin odottaa hänen sähköpostejaan. Ja mä ajattelin, että tää on väärin. Mä oon naimisissa, ettei mä salli itselleni edes tätä. Ja se loppui siihen. Kiitos Piho. Nyt yleisölle vuoro, kysymyksiä joukolle. Kari. Kiitos. Vaikka se tuleekin seuraavassa kirjassa esille, niin kysyisin joukolta, että onko tämä, viittasit itseäsi Paavo Väyryseen ja viittasit siihen, että tulet kirjoittamaan politiikasta seuraavassa kirjassa, niin olet perustanut puolueita ja ollut erilaisilla puoluepoliittisilla tahoilla myöskin jäsenenä, niin onko tämä myöskin niin sanottu kutsumus? Toistan tämän, voiko sanoa sun nimesi tähän videolle, Kari Hagforsin kysymyksen, jos tämä ei kuulunut sinne, että hän kysyi, että kun olen politiikassa ollut mukana, niin onko sekin myös niin kuin kutsumus? Se olikin hyvä kysymys, koska mä itse joutunut miettimään sitä, että onko se kutsumus kovastikin ja vai onko mä erehtynyt. Ja viimeksi tein semmoisen ratkaisun, että se ei ole. Ja luovuin kaikesta puoluepolitiikasta.
Mutta samalla kun sanoin näin, niin koin, että ei ole tarvista luopua politiikasta, eli yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta. Ja nyt kun tuli tämä Paavo Väyrysen uusi puoluehanke, niin kyllä minä sitä kannatan sen takia, että siinä on juuri sellaisia asioita, joita minäkin ajan. Ja olen nyt tässä vaiheessa ainakin tukemassa ja auttamassa, mutta kyllä mun pääpaino kutsumus selkeästi on kuitenkin enemmän tällä hengellisellä ja uskonnollisella puolella, mutta kun minä en taas toisaalta eroita näitä toisistaan. Nehän on sama elämähän tämä, ei niitä voi panna lokeroon, tässä on politiikka ja tässä on uskonto. Ja ei niitä saa sotkea. Päinvastoin ne pitää sotkea. Ne kuuluu yhteen. Tai muuten me ollaan skitsofreenisiä, että on jakomielisiä. Täällä mä uskon, täällä mä oon poliitikko ja täällä mä oon jotain muuta. Ei, mä oon sama ihminen ja mulla on nämä kaikki mielipiteet minussa yhdessä jakamattomassa persoonassa. Ja minulla se ei ole sotkemista, vaan luonnollista asioiden yhteenkuulumista. Että sekä uskonnon vaikuttaminen voi olla poliittista vaikuttamista ja ne on niin kuin yhteen kietoutuneet. Mutta et sä kai ymmärrät kuitenkin sen, että uskonnottomille ihmisille tai niille, jotka eivät elä tätä elämää, kuten sinä olet elänyt koko ajan miettien, onko Jumalan tahto vai saatanan kiusaus mikäkin, niin heidän kannaltaan tuntuu kummalliselta ajatukselta, että uskonto ja politiikka sotketaan. Mutta se siitä. Mutta mä voisin vastata. No, okei. Okay. Voin vastata sikäli, kun sanoit, että kai sä ymmärrät. Niin mä sanoin, että ymmärrän. Totta kai mä ymmärrän, koska he taas ajattelee asioita niin kuin omasta näkökulmastaan ja omasta ideologiastaan. Tai kun minä katson uskosta käsin, niin he katsoo sitä asioita uskon puutteesta käsin. Totta kai mä sen ymmärrän. Mutta mä toivon, että he taas sitten ymmärtää, että mulle tämä on ihan luonnollinen juttu. Mutta mennään nyt tähän, jos yleisöllä ei ole kellään. Eikun hetkinen, on. Tässä mielestäni oli. Viittasitko? Niin, kun sä sanoit, että uskonto ja politiikka on eri, kyllä mun mielestä hengellisyys on aivan eri asia, aivan täysin eri kategoria, missä mennään, kuin politiikka, koska siellä on oikeisto, vasemmisto, kaikki nämä. Eli hengellisyys on missään nimessä yhteydessä politiikkaan. Joo, on eri asioita, mutta tarkoitan, että sama ihminen voi ajaa molempia asioita. Raamattu on täynnä esimerkkejä siitä. Ajatelkaa nyt vaikka Joosefia. Jumalan mies, niin Herra pani hänet käytännön poliittisia asioita hoitamaan, käytännössä Egyptin pääministeriksi seuraava faaraosta. Tai ajatelkaa kuningas Daavidia, hän oli myös profeetta, mutta hän oli kuningas, hoiti hallintoa. Ajatelkaa tuomareita, Samuel sun muut. Ajatelkaa sitten vaikkapa Moosesta, joka oli hengellinen mies, kansanjohtaja, myös poliittinen johtaja, uskonnollinen johtaja. Ja monta muuta esimerkkiä. Yksi on hyvä on myös Daniel, joka jopa vieraan maan hallinnossa, eli Babylonin hallinnossa, saa merkittävän aseman kuningas Nebukadnessarin avustajana. Ja hän oli myös profeetta. Siis Raamatussa on paljon esimerkkejä henkilöistä, jotka oli sekä profeetteja että poliitikkoja. Et sama henkilö siis voi olla molempia, vaikka asiat ovat eri asioita, mutta ne kuuluu tähän samaan elämän piiriin. Kiitos Jouko. Ja vielä siellä on kysymys. No ensinnäkin olen samaa mieltä tästä vastauksesta, mutta se, mistä minä nyt ajattelin kysyä, että kuinka paljon tässä on tämä helluntalaisuus ja tämä hengellisyys ja kuinka paljon se, että on voimakas tahtoinen isä ja voimakas tahtoinen tietysti on sitten poikakin, että voiko nämä erimielisyydet ja nämä kaikki johtua vaan siitä, että ollaan eri mieltä asioista, vaikka ei olisi siinä mukana sitä helluntalaisuutta eikä muutakaan uskonnollisuutta. Sitten, että vaan että voidaan olla, että kun ollaan molemmat voimakas tahtoisia, niin on elämän katsomus toisenlainen ja näkemys jo sukupolviakin ajatellen. Mä en tiedä, oliko siinä varsinaisesti kysymystä, mutta no niin. Toi leikka puheenvuoro. Niin tämä, että tuossa tämä helluntalaisuus siis vaikuttaa. Siis minussa koko. Niin, että muuten ei voisi olla nämä samat asiat ilman helluntalaisuutta ja ilman mitä uskon. Joo, no tämä menee sitten spekulaation puolelle. Vaikea sanoa, mutta kaikkihan meihin vaikuttaa meidän aika paljon meidän lapsuuden kokemukset ja ympäristö ja ne vaikutukset. Mutta itselläni on kyllä aika paljon muuttunut.
täytyy sanoa se, että mitä mä 50-luvulla kotona sain uskonnollista kasvatusta ja mitä mä oon sitten ajan mittaan itse sitten ruvennut ajattelemaan eri tavalla, niin kyllähän se on aika tavalla muuttunut ja siihen liittyy justiinsa tämä alaotsikko, että kamppailu niin helluntaiherätyksen kanssa. Että mulla on mennyt aika outo tie. Tämä on ollut ja tuleeko muuten missään vaiheessa aiottu kysyä tästä, mistä mä sain tämän nimen? Mä voinko kertoa nyt? Voit kertoa nyt. No niin, tämä autotien nimi tuli Israelissa vuonna 1981 lokakuussa. Olin siellä erässä matkalla, mutta myös erässä konferenssissa ja siellä sitten eräs henkilö, jota en ennen tuntenut, pyysi minua kotiinsa kahville ja siinä keskusteltiin ja sitten rukoiltiin. Niin hän alkoi profetoida minulle. Ja sanoi, että sinulla on edessäsi, tulee olemaan edessäsi hyvin outo tie. Se on vaikea, mutta se ei ole liian vaikea. Se Jumala tulee auttamaan. Ja kun mä mietin tätä kirjan nimeä, niin sitten tuli mieleeni tämä profetia. Ja minun mielestä se on ollut varsin hyvä ja osuva nimi. No, vielä on kysymyksiä. Sieltä ensin naiset. Mutta mainitsit siinä, että kun puhuit tästä ensimmäisestä avioliitosta, niin mainitsit näitä ennenunia, jotka ainakin ne mustat naulat. Onko sulla itsellä ollut tämmöisiä näkyjä tai enteellisiä unia? Täällä kysyttiin, onko mulla ollut itsellä enteellisiä unia. Kyllä on ollut. Ei kylläkään avioliittoon tai näihin naissuhteisiin nähden, mutta muutoin. Jos tarkoitat noin yleisesti. Joo, yleisesti. Ennen kuin tekee. Joo. On. Ja mä tulen muuten niistä kertomaan jonkun verran yhdessä kirjaprojektissa, niin sanottakoon se nyt tässä saman tien. Eli olen koostamassa myös kirjaa keräämistäni profetioista, jota aloin vuonna 2006 kerätä. Ja olen itse saanut, nyt tarkkaa lukua muista, mutta useita kymmeniä unia, näkyjä tai profetallisia sanomia. Ja aion panna niitä omiakin profetioita, näkyjäni tähän uuteen kirjaan, johon minä valitsen sitten niin kuin valitut palat. Niin se parhaimmat edustavimmat otokset, koska en voi kaikkia laittaa kirjaan, niitä on tullut nimittäin jo jotain 1500 profetiaa näinä vuosina. Ja ne on kaikki mun nettisivulta luettavissa, mutta nyt aion panna niitä myös tiivistettynä ja noin niin kuin toimitettuna kirjan muotoon. Siellä vielä on kysymys. Oliko vielä? Mä olisin vielä palannut siihen aika keskeiseen teemaan, että olet kasvanut uskonnollisessa perheessä ja saanut uskonnollisen herätyksen jo lapsuudessa ja vaikka siihen uskonnollisen yhteisön keskellä elämiseen liittyy tämmöisiä ikäviä asioita, luopumisia ja kieltoja ja rajoituksia, niin kuitenkin useamman kerran tässä olet todennut, että se kuitenkin oli asia, josta olet ollut kiitollinen, kasvoit uskonnollisessa perheessä, niin mitä se sinulle sitten on antanut? Millä tavalla oletat, että elämäsi on ollut rikkaampaa tai parempaa kuin jos et olisi sitä uskontoa saanut kotoa? No niin, täällä kysyttiin yleisöjoukosta, että mitä mä oon saanut siitä, että on ollut uskovassa kodissa ja uskossa, että jos en olisi ollutkaan, niin kyllähän tärkein asia on tämä usko. Mistä minä tiedän, olisiko me ikinä tullut uskoon, jos mä olisin elänyt vaikka ateistisessa kodissa. Kyllähän se mahdollista. Mä tiedän, että joku on ollut ihan semmoisessa kodissa, että ei Jumalasta mitään kerrota eikä uskota, mutta sitten tämä lapsi tulee kuitenkin uskoon ja toistapäin, että papin lapsista tulee ateisteja. Kaikki on mahdollista. Mutta on siinä kuitenkin merkitystä mun mielestäni, että on lapsuudessa kuitenkin saanut jo tämän, että ihan pienestä pitäen on saanut oppia asioita ja minä jo pienestä pitäen aloin lukea Raamattu. Mulla oli aina pieni Uusi testamentti taskussa ja ei varmaan muilla lapsilla ollut ja menin jonnekin sinne omiin piilopaikkoihin ja luin siellä Raamattuja. Kävin kokouksissa pienestä pitäen. Että tämä on ehkä nyt se suurin asia. Mä oon kiitollinen siitä, että mä oon saanut uskoon tulla, koska tiedän, miten se sitten olisi mennyt koko elämä,
sehän on spekulaatioita, emmekä tiedä, mutta voisi hyvinkin ajatella, että vaikka kuinka huonosti sitten olisi mennyt. Sillä vaikka uskossa ollessakin on kaikenlaisia vaikeuksia tullut, jopa avioeroa, niin sitä huolimatta tämä on tärkeintä, että on usko Jumalaan. Ei meillä ole helppoa elämää luvattukaan. Whoever told you that it would be easy. Ei meillä ole mitään helppoa luvattu ja uskominakin me mennään taivaaseen monen ahdistuksen kautta. Mutta tämä on niin tärkeä, tärkeämpi kuin mikään tässä maailmassa. Tärkeämpi kuin raha tai valta tai mitään, mitä voisi tässä maailmassa saada, on se, että sulla on usko sydämessä. Ja mä sain tämän 8-vuotiaana henkilökohtaisen uskon ja siitä mä olen kiitollinen, uskon, että näin oli parasta ja mikään muu vaihtoehto ei olisi ollut parempi. Karilla, onko sulla jatkokysymys? Ei ole, kun se menee vähän muuhun asti. No nyt on Karilla seuraava. Joo, kiitos. Nyt kun ajatellaan tämän päivän yhteiskuntaa, erilaisia tapahtumia, erilaisia uskontokuntia, on julmuutta, joka vedotaan uskontoon, on kirkkokuntia, joissa tulee esiin hirveitä paljastuksia ja niin edelleen. Ja itse olet kertonut tästä omasta uskostasi. Mikä on mielestäsi se oikea usko ja mikä on se Jumalan tahto? Täällä Kari Haakfors kysyi, mikä on oikea usko ja Jumalan tahto, ja viittasi siihen, että on myös kirkkokuntia, jotka vääryyttä harjoittaa ja voi olla väkivaltaa ja kaikenlaisia vääryyksiä kirkon ihmistenkin piirissä. Kaikki varmaan tietää, mihin hän viittaa. Niin sanoisin, että oikea usko on se henkilökohtainen sydämen usko. Ei siis mitkään dogmit, ei opit, ei se, mihin seurakuntaan tai kirkkoon kuuluu. Eli olen ihan eri mieltä kuin roomalaiskatolinen kirkko, joka sanoo, että vain sen kirkon piirissä voi pelastua. Ei se niin ole. Olennaisinta on se, että kun me kuolemme, niin katsotaan, onko meidän sydämessä Jeesuksen veren merkki, onko meidän sydämemme puhdistettu synnistä. Millään muulla ei ole mitään merkitystä. Ei kysytä, mihin kirkkoon sä kuulut. Ei kysytä, mitä hyviä tekoja sä oot tehnyt. Vaan onko sun sydän puhdas, vaan onko se likainen. Autoet ovat ne puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Eli oikea usko on puhdas sydämisyyttä. Ja niin, siellä oli vielä kanssa kysymys. Joo, mä oon halunnut nähdä sua, Jouko, kyllä. Oot sä Hannele? Mitä? Oot sä Hannele? En, Kati. Sä oot sitten yhden Hannelen näköinen. Okei, okay. Joo. Mun mielestä tämä menee niin jotenkin aivan hirveän kristilliseen, niin että mä oon itse tosi uskovainen ja näin. Ja mun mielestä mun ei tarvitse edes korostaa. Mun veli oli aikoinaan kuullut helluntai poliisi ja helluntai seurakunta ja hän tuli kirkon takaisin. Mun mielestä jotenkin, miksi tämä menee niin kristilliseksi, tai että pitää todistaa jotain. Vaan mä oon itse asiassa kiinnostunut sun näistä näystä ja kaikkea. Mun mielestä tää on niinku, että mulla on Kauhajoella yksi ystävä, joka niinku uskoo sun ennen unia ja kaikki tällaisiin. Ja mä en tiedä, missä tää niinku, että mun mielestä tää on niinku kauhean plaisua tää keskustelu nytte. Kaikkihan on uskossa, siis... Nyt on kyse kirjasta, tää on kirjakahvila, on kyse joulupihon kirjasta, tää ei ole julistustilaisuus eikä profeettiatilaisuus. Ja mä vastaan siihen, mitä kysytään. Okay. Ja mitä tulee uniin, niin niitä ei ollut vielä tässä kirjassa. Mä rupesin vastaan kirjan julkaisemisen jälkeen niin keräämään profetioita. Eli vuoston kirjan julkaisemisen jälkeen. Onhan sielläkin profetiot muutamia, mutta just tää, että mä oon niin paljon kerännyt niitä nettiä ja sitten on saanut julkisuutta, niin alkoi vasta tuon kirjan julkaisemisen jälkeen. Mutta että nythän tämä, mitä tässä on, riippuu siitä, mitä te kysytte. Ja minäkin vastaan vaan, mitä minulta kysytään. Et mä en täällä julista mitään, mä vain vastaan. Et sisältö tulee teistä. Erjalla on nyt kysymys. Ei jalla. No, tiedän keskustelun nyt ihan toiseen asiaan, ehkä toiseen äärimmäisyyteen. Tätä ei ehkä ihan riittää tuohon kirjaan, mutta siitä huomioon, haluan kysyä tuossa. Vastauksena Karin aiempaan kysymykseen meni keskustelu tähän Paavo Väyryseen ja politiikkaan, niin minua vähän taivelee, että siinä totesit, että puolustat niitä samoja asioita, kun Paavo sun mielestä puolustaa. Ne on varmaan, jos ei ihan yhtä lailla tärkeitä tai arvokkaita, kun nämä uskontoon liittyvät, kuitenkin arvokkaita asioita, mitä ne on?
Siis kysytkö, että mitkä on ne asiat, joita Paavo Väyrynen ajaa ja joissa on samaa mieltä? Näin. Joo. Niitä on about 4-5. Ensimmäinen on ero eurosta. Se on number one. Ja siitä asiantuntijatkin on samaa mieltä hyvin monet. Mutta nyt on poliittinen välttämättömyys, että sitä ei oikein tehdä, koska vaikka oltaisiin sitä mieltä, koska enemmistö on sitä mieltä, että ollaan eurossa. Että se ei oikein niin kuin pääse toteutumaan se, mitä monetkin ajattelee. Toinen on ero Euroopan unionista ja lähteminen itsenäisyyden tielle. Kolmas asia on tämä liian keskittymisen, niin kuin metropoliajattelun vastustaminen, joka on niin kuin perinteinen keskustalainen ajatus, että koko Suomea on syytä kehittää, eikä vain joitakin pääkaupunkiseutuja ja muita metropolialueita. Ja sitten yksi tärkeä asia on köyhän asian hoitaminen, niin kuin Santeri Alkio, keskustan puolueen perustaja, sanoi, että älkää koskaan unohtako köyhän asiaa. Eli tämä sosiaalinen puoli ja tämmöisen liiallisen markkinaliberaalin niin kuin rahavallan vastustaminen on Väyrysellä ja on minulla. Ja sitten myös tietynlainen maahanmuuttokritiikki, että kyllä tässä nyt joku tolkku pitäisi olla tässä hommassa. Nyt tämä on ihan tolkutonta, mitä on ollut. Ja tulevaan kaaosta ja epäjärjestystä. Tulikohan tuossa nyt ne tärkeimmät? Mä yritän miettiä. Jos tulee myöhemmin mieleen, voi lisätä, mutta eiköhän siinä ehkä tullut tärkeimmät. Siellä on sitten... Sanoin nopeasti, vaikka toukun presidentti on samaa mieltä näistä asioista. Kyllä, mikä oli valtavan iloinen yllätys, että Sauli Niinistö, presidenttimme, puhui juuri näitä samoja valtiopäivien avajaisissa. En olisi ikinä uskonut, että Niinistö puhuu tällaista. Ja mielestäni jotakin on tässä nyt on hänelle tapahtunut, koska entinen Niinistö mielestäni ei olisi näin puhunut. Ja eipä sitä nyt moni ymmärrä ja nieleksi arvostelua kuuluu, mutta suurin osa kansalaisista mielestäni on samaa mieltä kuin presidentti. Ja se oli tolkun puhetta ja tolkullista, että jotain nyt järjestystä ja jotain rotia tähän hommaan pitäisi saada. Ja olen ihan samaa mieltä kaikesta, mitä Niinistö sanoi. Yes. Kiitos Jouko. Mennään nyt politiikasta takaisin tähän sun kirjaan. Ja täällä myöskin on niin kuin hyvin koskettavaa lukea, kuinka kipulet myöskin siitä, että haluaisit nähdä elävät Jumalan kasvot. Haluaisit puhua suoraan Jumalalle, kuten Mooses aikoinaan. Ja pyynnöstäsi huolimatta, ainakaan tähän mennessä, kun tämä kirja on kirjoitettu, niin näin ei ole tapahtunut, et ole nähnyt Jumalan kasvoja. Ja samanaikaisesti koko kirjan ajan pohdit omaa seurakuntaa, et oikein löydä kotiasi mistä muualta. Avaatko vähän näitä kahta suurta teemaa? No siinä oli kaksi suurta asiaa. Tämä on edelleen mulle tärkein asia, tämä Jumalan kohtaaminen. Ja jos en mä sitä tässä ajassa saa osakseni, niin olen onnellinen siitä, että minä tulen näkemään Jumalan taivaassa. Mutta kun tiedän, että jo tässä maailmassa on ihmisiä, jotka on Jumalan kohdenneet, tiedätte Raamatusta monia ja myös meidän aikanamme, tai sitten vähintään enkelin tai Jeesuksen tai joku tämmöinen yliluonnollinen kokemus, niin sitä mulla ei ole vielä ollut ja sitä mä edelleen odotan. Mutta se on up to him, se on Herralle sitten, Herrasta kiinni, että suoko hän minulle sellaisen vai ei. Mikä se toinen seurakunta-asia? Oma seurakunta. Niin, sitten tämä hengellisen kodin löytäminen on ollut vaikeata. Ja se käy hyvin ilmi tuosta kirjasta. Olen kaksi kertaa mut on erotettu Helluntain seurakunnasta ja kerran olen itse eronnut. Tällä hetkellä kuulun Lovisan suomalaiseen luterilaiseen seurakuntaan, mutta se on enempi tämmöinen muodollinen, koska en koe sitä kuitenkaan sillä tavalla läheiseksi kotiseurakunnaksi kuin mitä minä mielen seurakunta voisi olla. Ja kun nyt sitten kävi niin, että yrityksistäni huolimatta en löytänyt poliittistakaan kotia, niin täytyy sanoa, että kyllä minä olen varsinainen orpopiru. Mulla ei ole hengellistä kotia eikä poliittista kotia,
Se on pahan yksi koti Valkolammen tiellä kuitenkin. Mutta niin kuin tämmöisiä aatteellisia tai hengellisiä kotipaikkoja, niin ei vaan löydy, olen liikaa toisin ajattelija tai mitä se sitten onkaan, mutta yksinäinen on ollut tie. Mutta toisaalta tiedän, että enhän minä nyt ole ainoa maailmanhistoriassa, joka on tällä tavalla joutunut vähän niin kuin ulkopuoliseksi. Ja siellä on vielä kysymys. Niin, kun nyt kotiseurakunta on Loviisa, niin kuin sanoin. Niin. Sinulla varmasti olisi lahjoja ja voimiakin tehdä jotain tämän meidän kotiseurakunnan hyväksi, että tämä tulisi eläväksi ja ihmisläheiseksi. Joo, kiitos ehdotuksesta, mutta näyttää nyt siltä, että minulla on niin erilaista tämä julistus ja mun visiot ja näkymät, että niitä nyt ei varmaankaan ihan tässä seurakunnassa hyvällä katsottaisi. Käytännössä realistisesti siihen ehkä ei olisi mitään mahdollisuuksia. Siellä oli Kari ja kommentti vielä, että eihän me seurakuntakaan ole yksi massa, mehän ollaan yksilöitä. Mistä sinä sen tiedät edeltä? Joo, mutta jos pyydetään, niin tuun puhumaan. Ja voi vaikka laulaa luikauttaa. Kari oli sitten ja Tuula ja... Tähän asiaan, niin tämä on varsin mielenkiintoinen tilanne. Siinä on, kuten sanoit, niin et ole löytänyt poliittista kotia, et ole löytänyt uskonnollista kotia. Siis ristiriitoja on jatkuvasti olemassa. Mitä haet? Jumalan tahtoa. Taas tullaan siihen, mutta kyllä se vaan niin on. Tietysti inhimillisesti katsoisi mukavaa, jos olisi hengellinen koti. Mutta ehkä joskus jossakin voi vaikka ollakin. Ja vaikka olisi poliittinen kotikin, mutta kun ei vaan ole löytynyt, niin sitten täytyy pärjätä ilman niitä ja vaikuttaa muutoin. Koska nyt on sillä tavalla helposti mun kanssa, että kun mä olen missä tahansa hengellisessä tai poliittisessa liikkeessä, niin mua aina aletaan rajoittaa. Ei tota mieltä saa olla, että se noin voi toimia. Me tehdään täällä näin. Toi on liian rohkeeta. Siis kapuleita rattaisi koko ajan, koska mä oon liian niin kuin ennakkoluuloton, aikaani edellä oleva ajattelija. Että mä en kertakaikkiaan sovi mihinkään sapluunaan, jossa pitää olla just tätä mieltä eikä mitään muuta. Eli mä en ole seurailija, yes sir, vaan mä oon johtaja. Ja silloin, jos ei johonkin porukkaan mun ajatukset sovi, niin minut potkitaan ulos. Eikä niin, että minä voisin siellä muuttaa jotakin, koska siellä on liian vahvat voimat, jotka sanoo, että ei, että me mennään tällä tavalla, me olemme tätä mieltä. Ja silloin toisin ajattelijat joutuu yleensä ulos. Jouko, tähän mä haluan sanoa sen, että kyllä, siis ethän sä ole niin kuin radikaali ajattelija, koska sun käsitys uskonnosta pohjautuu siihen, että Raamattu on Jumalan sana, jolloin sä tuomitset esimerkiksi homoseksuaalit ja mitä kaikkea näitä muitakin on, mitä meidän tai siis luterilainen kirkko ei tällä hetkellä suhtautuu ihan siis paljon vapaammin kuin sinä. Kyllä aikomat varmaan sitä mieltä, että se on aika vanhakantaista ajattelua, mutta seuraava, Tuula. Mä olisin palannut teidän sanoin, että olisit halunnut nähdä Jumalan. Niin ne, että Jumalalla on kasvot. Niin kuin tiedät, on monia uskontoja, joissa esimerkiksi Jumala ei voi kuvata, siis on kiellettyä. Niin näetkö, että omassa uskossasi on mahdollista tai meidän uskon on? Täällä kysyttiin, että näinkö, että Jumalalla on kasvot ja vastaan, että kyllä. Raamattu sanoi, että Jeesus on näkymättömän Jumalan kuva. Kun me näemme Jeesuksen, me näemme Jumalan kasvot. Jeesus on Jumalan kasvot. Mutta kyllä mä uskon, että perillä sitten taivaassa me nähdään itse Isä Jumalakin, hänen kasvonsa. Mutta nyt hän on kätketty, salattu Jumala. Koska me eletään syntien lankemuksen jälkeisessä tilassa, niin me ei voida nähdä Jumalaa. Koska se olisi liian voimakas kokemus, me kuoltaisiin. Raamatussa on viitteitä siihen, että jos Jumalan näkee, niin ei säily hengissä. Mutta me voimme nähdä sellaisen Jumalan olennon, joka on riisuutunut tästä valtavasta voimasta, niin kuin Jeesuksen.
että ei ole täydessä voimassa, että me kestämme sen. Ja Jumalahan ilmestyi Vanhan testamentin aikana monesti enkelihahmossa. Kun te luette Raamattua ja se lukee Herran enkeli ilmestyi vaikka Gideonille, niin se oli Jeesus. Ennen inkarnoitumistaan ollut maan päällä enkelin hahmossa ollut Jeesus. Se ei ollut enkeli, tavallinen enkeli, koska tavallista enkeliä ei voi kumartaa, eikä kunnioittaa, eikä se kutsua Jumalaksi. Vaan se oli enkelin hahmossa oleva Jumala, joka mä uskon, että se oli Jumalan poika Jeesus, joka oli Herran enkeliksi kutsuttuna enkelin hahmossa ja usein ilmestyi Vanhan testamentin aikana ihmisille. Et siinä on kasvot, kyllä. Jumala teki meidät ihmiset kuvaksensa, ja kun meillä on kasvot, niin täytyyhän hänelläkin olla kasvot, koska me olemme hänen kuva. Ja seuraava kysymys sieltä vielä. Oliko sulla? Voi, mä en muista enää, tiedätkö? Mä voisin niin paljon, niin kuin, mutta siis se, että mulla on syvä kristillinen usko, ja mitä mä oon saanut kotoa, ja, mutta se on vain, ja musta tuntuu, että tämä on niin uskomatonta. Että sä haluut jotenkin, että mä niinku vaan sisäistän sen, että näin on ja mun ei tarvitse mitään jumalakuvia nähdä. Eikä mä tiedän, että olen Herran käsissä ja näin. Mutta sä jotenkin vaadit ja kaikki tai niinku uskonka. En vaadi keneltään mitään. Tässä tuli semmoinen ajatus, että mä niinku vaatisin jotenkin kaikilta. Ei uskonto vaadi. Uskonto Jumalan ei vaadi. Ei tarvitse niinku selitellä. Niinku no kaikilta. Kyllä se vaatii. Tehkää parannus esimerkiksi. Ja monta muuta vaatimusta. Eläkää pyhä elämä. Olkaa pyhät. Siellä on paljon tämmöisiä. Mutta noin muutoin sanoisin, että mä ymmärrän sen varsin hyvin, että uskon elämä, kristiuskokin voidaan kokea hyvin eri tavalla. Enkä mä ketään tuomitse. Joku kokee hyvin eri tavalla ja ymmärrän, että varmaan hyvin harva nyt just tällä tavalla kokee, kuin minä koen. Ja tämä on ihan ymmärrettävä. Pääasia on se, että on usko Jumalaan, mutta me voidaan ymmärtää sitä ja kokemusmaailma voi olla hyvinkin erilainen. Karilla. Kiitos. Mainitsit tässä aikaisemmassa puheenvuorossasi, että sinä olet johtaja ja muut eivät hyväksy tällaista johtamista. Mallia, mitä tulet esittämään. Mä olet esittänyt eri tahoilla politiikassa ja uskonnossa puhuttiin seurakunnista. Kysymys kuuluu, näetkö, että saat tukea Jumalalta tähän toimintaan? Täällä Kari Haafors kysyy, että puhuu johtamismallista, että muut ei sitä niin hyväksy, että saanko tukea Jumalalta. Ensinnäkin sanoisin, että mulla ei ole mitään johtamismallia. Ei mun malliin ole sen kummempi kuin monella muullakaan. Vaan kyse on vaan siitä, että mulla on ollut eri mielipiteitä ja niitä ei ole hyväksytty. Ja sitten, saanko Jumalan tukea, niin en voi muuta kuin sanoa, että mä toivon ja rukoilen, että se, mitä mä nyt tässä ajan poliittisestikin, on Jumalan tahdon mukaista. Että tähänkin mä kyllä otan tämän Jumalan tahdon, että en mä esimerkiksi lähtisi ajamaan Suomen itsenäisyyttä ja eroa Euroopan unionista, jos mä olisin vakuuttunut, että Jumalan tahto on, että Suomi on EU:ssa. Kyllä mä koen, että ei ollut Jumalan tahto, että Suomi liittyy Euroopan unioniin. Se oli synti, se oli vääryys. Meidän olisi pitänyt pysyä tällä itsenäisellä tiellä. Nyt me mentiin semmoiseen yhteisöön, jonka takana on illuminaatit ja vapaamuurarit, ja siellä on nämä maailman raha- ja valtaeliitti, joka pyörittää Euroopan unionia ja tähän velkaunioniin ja ylikansalliseen määräysvaltaan, niin ei mikään tällainen mun mielestä ole Jumalan tahto, koska mä ymmärrän Raamatusta Jumalan tahtona sen, että on kansallisvaltioita, että on kansat ja näin, eikä tämmöisiä valtavia super ylikansallisia valtioita, koska niihin tulee aina iso, mitä isompi porukka, sitten tulee isoja ongelmia. Missä EU, siellä on ongelma. Oliko tämä nyt Soinin juttu, mutta mä oon samaa mieltä. Vielä yksi kysymys. No, mulla on vain se yleisesti, että miten uskonto ja politiikka voidaan yhdistää näin totaalisesti. Minusta uskonto on ihmisten henkisiä juttuja ja politiikka on ihan historia. Historia korostaa sen, että miten ei voi yhdistää uskontoa. Ja ei kyllä jossain määrin tietysti aina voi selittää. Mutta ei voi. Ja mä oon ihan samaa mieltä, että olisiko ollut parempi, että ei menty EU:hun ja ei ole yhteistä rahaa ja kaikkea. Kyllä, mutta nämä on näitä. Mutta tämä politiikka, tämä ei ole Jumalan
tahtoa tai jotain tällaista. No, me koetaan taas eri tavalla. Kiitos tästä, mutta me koetaan taas eri tavalla. Tätä ei kannata varmaan tän enempää, koska sä oot tätä samaa asiaa nyt toistanut tässä. Meillä on eri näkemystä asiaa, niin sitä ei kannata varmaan enää uudestaan sanoa. Kiitos Jouko, kiitos yleisö, ja nyt vielä ilmoitan teille, että tuossa on listat, voitte sammuttaa varmaan sen. Ei vielä. Että siinä on, tuossa on lista, jos haluatte tilata kirjan Jouko Pihonen, siihen vain nimi ja yhteystiedot, ja siinä on myös, Jouko on kirjoittamassa myös kirjaa Israel-matkoistaan, matkakertomuskirjaa, sitäkin voi tästä tilata. Jos ennen kuin sammutat, niin sanon itsekin vielä, että tosiaan niin, mikäli on kiinnostusta, niin voi olla ihan käytännöllistä, että tämä voi merkitä nimi, osoite ja sähköpostiosoite, ennakkotilaus. Jos haluat tätä mun Israel-kirjaa, joka on ihan muutama viikon sisällä ilmestymässä, tilata 25€. Tai sitten sitä, että tästä on tulossa uusi painos tästä Outotie-kirjasta tämän kevään aikana, 25€. Niin mä voin ottaa sinun yhteyttä, jos olet kiinnostunut tähän nimi, osoite ja sitten sähköpostiosoite, jos ei ole, niin puhelinnumero. Niin sitten kun tämä kirjat on valmiita, mä otan sinun yhteyttä, että nyt on ja vahvistan vielä, että oliko se niin, että halusit kirjan tilata, niin tähän tällä tavalla voin toimia. Omasta puolestani kiitoksia teille yleisöön ja mielenkiintoisista kysymyksistä ja kiitoksia Sonjalle. Oli kiva tulla tänne. Ja tuosta kirjasta ehdittiin vain raapaista pikkasen, niin kuin ymmärrät, että se on 472 sivua paksu kirja, että parhaiten käsityksen siitä saa, kun lukee sen kirjan itse. Kiitoksia. Kaikista huolimatta, sä varmaan ajattelet, että mä oon hirveän eri mieltä sun kanssa, mutta mä oon kiinnostunut susta. Kiitos. No niin. Ei. No, vähän, ei hirveän, vähän oltiin.